No niin, mulla on täällä kyntöharjoitukset menossa ja tätä uutta kahavaa koetan opetella käyttää. Kyllähän tämä on ihan fiini. Ai ai, kääntyykin nätisti. Vähän kun olisi osannut vielä kyntää vaan tehdä oikein. Oikee, tää on kyllä ihan user erroria tämä. Mulla tuijotin taaksepäin, niin lähtikin raktori meneen. Ja oi, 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 oi. Ja sitten kun korjausliikkeen teki, niin oli jo liian myöhäistä. Joo. Mä päistäautomatiikkanappulaa että justiin tulee päisteeseen painaa ja nostaa ja kääntää aurat ja vaihtaa vaihetta ja suuntaa ja liipaan laapa. Mä löysin täältä tämmöseen hyötysuhdevalikoon. Mä nyt ajan 5 km/h 50%. Nyt mä ajan 7 km/h 60-70%. Laitan tuon mun kierrosautomatiikan päälle. 7,5. Nyt se on 70%. Mutta jos mä vielä laitan isomman vaihteen. Nyt mä ajan 9,5. Tää kehuis hyötysuhe on 85-95%. Vauhti on mitä mainioin ja homma sujuu, kun ei ikä ennen kuule melkein lentää niinku olisi vielä 5 siipi käytössä. Tää on vaan tommosia varoa vähän se, että ei niin täyttähäkää pamauta johonkin peruskallioon. Joo, 9,5 km/h. Tää vielä... Misähän mä näin? Tää kehu, että melkein 3 hehtaaria tulee tunnissa. Mä käytän väärällä käjellä käytän pitäis... Pitää ruveta kuvailemaan toisella käjellä. Pitäisköhän käydä se kivi sieltä. Koittaa saa ja ylös. Ja joo, se... En nyt tiedä tuo... päistäautomatiikka. Ergonomisesti tuossa peukalolla. Täällä oli kyllä... Niin täällä on... Niin kuin jonkunlainen nauhoitushomma. Mä yritin sitä, kävin noita toimintoja läpi, mutta en mä saanut, jos mä tuosta painan. Tää vaan sanoo, että ei aktiivista muistia, että pitäisikö, tarkoittaako se tuota, että se on niinku se muisti. Vai pitäisiköhän siinä jotenkin muuten se valita. Siellä kyllä oli joku, että mitä juttua käytetään vai kuitenkin. Missäköhän se kivi nyt oli? Joo, kun mä siitä jo ohitti. Voi olla sekin. Oliko se tuossa? Siinä on vaan joku turpas. Mä kyllä taisin nyt ajaa siitä ohitte. Miten puhaltaako tää suulake suoraan mikrofoniin, että tuhina käy. Mulla nyt ei oo ku normaali kauha.
kauha, mutta jos se on semmonen, että se saa lihasvoimalla sinne muljautettua, niin yritän tarkkana kuin parkkana tässä kattua, että missä se on. Tuo! Koetaan se asia, kun mä sen tuolla kauhan reunalla työnnettyä maasta irti. Noin! Tätä mä en tiedä, onko se joku käsijarru ankkuri, se on ruvennut piippaamaan. Ai se tulikin näköjään jo sinne kyytiin ja näköjään tuli puoli isänmaata. Tytytyy. Kokeillaanpas, mä laitan paussin päälle ja käytän tota mun hyvää lapiota. Saa tuolta ylimääräisen pois. No niin. Ensimmäistä kertaa ikinä onnistui tuo. Idea on baussitus. Joo, mun piti patentoida tällä, mä en tiedä. Näkyykö se oikein hyvin, mutta tässä työtötangossa oli semmoinen maailman onnettomia lukitus. Se oli pipu, mitä käännettiin sivulla ja pyöritettiin ja sitten lukittautui tuohon jenkahan ja piti sen paikallahan. No, se oli auennut ja jäi tonne johonkin väliin, niin se meni rikki ja mä nyt tein siihen harjateräkseen, tein toiseen päähän jengää, toiseen vaan nuijin leviämmäksi, sinne sai mutteriin ja pari putkenpätkää vielä, se pysyy tuolle nätistä ja siinä on paalinaru ja tuota, aina kun mä laskee alas, niin se silloin kun se löystyy, niin se nykäisee sitä kirjämmälle. Kirjämmälle, jos se sattuu löystymään. Näin, pystynköhän mä, jos mä käännän tämän ylösalasin, niin kääntyykö se vai jääkö se ylösalasin? Se jää ylösalasin. On vaan justiinsa nuo volume ja lukitusnäppä, en tiedä se. Tähän ne P tulee ja menee, kun nostaa käsijarrut. Ja mikä? Oi, nyt mulla unohtu tuo. Mikä nyt täyteen muuttaa taas? Mä veikkaan kuule. Tässä taas kävi kuule. Oi. Nonni, tämähän tästä et vielä puhu. No, koitetaan tätä paussiominaisuutta uudestaan. No niin. Näin siinä käy, kun on pienempi kuin kengän nuoja. Miten se kommenteissa joskus aina menee? Ja nyt
virheestä oppineena. Aurakki näköjään ylähällä, ettei lähdetä keskipellosta maasaajaahan niitten kanssa. Sitä mä mietin, tähän tuli tää uusi näppäimistöni. Tämä enää mee muuta kuin tuo kirkkauesäjö ja vaihekaaviosäjö. Siellä oli ennen niitä valikoita niin paljon, että ei tiennyt oikein, että mistä aloittaa ja mihin lopettaa tätä. Se näytti siellä sen hetkellisen kulutukseen. Mä ajattelin, että tämä on. Katsotaanpas sieltä. No, se kyllä tää Datatroniikin näyttö, niin jostain sieltä. Mitäs täällä tuolta näkyy? Hetkellinen ja joo, tämä on hieno, kun täältä voi kaikkia näitä. Eli tuo nyt oli vaan tuo vaihtehe, liikkeelle lähtövaihtehe. Täältä pystyy sitä. Sitten 3D:lle niin ja tapahtumaa. Ja täällä on näitä vetokoukku. Aha, se näyttää nostoloitten korkeuden. Sieltä jonkun. Aha, tätä pystyy näköjään säätää tätä justiin sutimiseen, että kuinka paljon se saa lyödä sutia, että se nostaa. Hits priority. Mitähän lie meinaa. Joo, täällä on kyllä. Se tuntuu, mä en tiedä, muuttukohan nämä. Olisiko se, sinne tullut joku ohjelmistopäivitys, kun tää käsinoja vaihtuu, että mutta täällä on jotain. Tätä saa karttaankin, se ei vaan näytä mitään. Engine. Se on vissiin vaihteenvaihtohommia ja engine memory sensitive. Sensitiivi. Erikoista. Tuosta ei saa tuota. Mistähän se oli se? Mistä vaihdettiin sitä systeemiä? En kyllä muista. Sähän olisi, että pystyy vaihtamaan suuntaa, että siinä se vaihtuu vaan tuosta yhdestä napista tai alempi, ettei mitään. Se menee siellä ja mä justiin koin päistöautomatiikalla, että jos se on saanut, se laittaa aika vapaan päälle tai jotain, mutta mitä se sieltä tuntunut? Ei ottava mitään. En tiedä pitäisköhän tuota. Mä menin tuota vetokarttua säätähän, kun se tuntui, että se liian vähän ottaa ensimmäinen siipi. Ja nyt se tuntui, että se ottaa jo liikaa, vaikka mä sitä joku 2 senttiä vaan liikutin. Pitäisikö sitä siirtää sentti taaksepäin kultaiseen puoliväliin. Katoikolessa jarro sentii hyötyssuhe. En tiedä, tuntuu hirviältä vaan, että 25 litraa menee tunnissa tavaraa, mutta jos se tietokone on oikeassa, rengas lyö sutia 25% ja nelipyörän ruovinta ja hyötyssuhe vaan paraa. Ja pitäisikö vielä laittaa tuo
lukko päällä. Ja joo, mä siinä edellisessä videossa vähän mietin tuota niin tämä justi kun tämä näin pitää vaihtaa pienemmälle isoon. Tämä on oikeastaan ainut asia, mistä mä en tykkää. Jos siinä olisi niinku omaa nappulaa niinku nykäreisaa, mistä vaihdetaan tuota niin tuntuisi vaan omaa järkeä paremmalta. No on kai se vaan, tuo tuttelukysymys. Ops. Niin justiin tämä, kun mulla oli vapaalla. Eli tällä lailla, että mulla on siellä suunta eteenpäin. Mä tuun päistehemään ajatuksissani, että otetaanpas taaksepäin. Se menekin pakille. Mulla on lihasmuistissa, että tämä on niinku noin, niin yksi pykälä taaksepäin, niin se menee vapaalle. Eipäs menekään. Joo, tästä mä tykkään tämä nostolaite. Nostolaiten nappulat. Kun muuten saa, että pitää tuosta painella ja sitten kierrosmuisti oliks jostakin tuolta ja että mun tämä sinä mielessä ergonomisempi homma. Oho. Vielä täällä tuo. Saiskohan tästä? Tästä tuon jotenkin. Joystick. Mitä on sitä? Eikö niin, se on vaan tuo joystick. Mitä se täältä sanoo? Se olisi nappihin. Otetaanpas tuo. Mitäs tuohon H4-oseen saisi? Olisikohan se joku näin? Kale! Nyt mentään. Sä periaatteessa saas noistakin käytettyä lohkua sisälle ja ulos. Mutta saisko sen tuohon vaihekeppihin vai? Ei tuolta. Se täältä ei. Onko se täältä? Täällä ainakin on kovasti samannäköinen. Tänään ei nyt ihan niin kovasti, mutta no functions, but why? Mappi. Summary control. Joo, täällä on kyllä. En tiedä. Paranisko se elämä, jos näitä kaikki tämän systeemin salat sisällyttäis. Tämäkin on vaan semmoinen, että mä aina unohtaa, kun sitä ei käytä. Ei tuolta kuin traktorin kuvaaja. Ei vaan hetki. Joo, tää. Mikähän on dual control? Oi. Siinä varmaan saisi jotain etunostolaitetta.
tai samaan aikaan kun nostolaite liikkuu, niin tehtyä jotain. Aha. Äkkiä poistusta. Menee joku Exodus päälle. Steering axle beam. Tuo varmaan se on joku kärryhomma. Joo, ei tässä. Se varmaan pitäisi jotenkin ohjelmoida nämä nappulat. Se on etukuormaajan kanssa, niin tuo on niinku se kolmas liike, kun tuota pitää pohjassa. Mä ajattelin, että onko se sama homma tuota. Tässä oli viime vuonna kävi tuota niin Exodus. Sä tuota niin puitihin ja sitten kysyttiin, että saako ne oljet sieltä tai että ostaa, että he käy paalaamassa ja näin, ja myytiin ne sitten pois ja jätettiin pitkäksi, niin kun näkyy, että käykää paalaamassa. Sitten tuli vuosisoja vesisoje. Täällä jäätiin moneen kertaan. Jäi se paalaaja kiinni ja no, kastui ihan litiin märiäksi. Eihän niitä saa, että no, se ei maha mitään. Että me koitetaan niiden kanssa sitten elää. Ja vähän puhetta, että jos ne kävi sielläkin pöyhiällä, ne pölisyttää, mutta mikä on tapahtunut, niin se on tapahtunut. Tää menee. Kovempaa tahtia, mitä palaajalla niin karhua talteen. Ottaa enemmän voimaa, joku 90% hyötysuhde. En tiedä, tuntuu jotenkin järjenvastaiselta tuo, että ottaa niin paljon voimaa, kun koneesta lähtee, niin silloin se mukaan vaan toimii paremmin. Ajattelin, että se on jossakin, ettei ihan tapisa, että joku jotain, mitähän se olisi, 3/4 tehoissa. Tuo on muu tekemään urakoehtia ja töyssyy kylmään vähän hiasta. Bomps. Oi. Sinne katos. Kyllä mä oon vähän oppinut tästä tykkäämään sitä enemmän, mitä tuot on käyttänyt, että justi tuo nostolaite peukalolla, niin se on selvästi TM New Hollandista kopioitua teknologiaa. Siinä oltiin jo aikaa edellä. Oi, sitä piti painaa niin vaan niin kuin sitä tarkoittaisi. Siinä joskus tutkee, siellä oli joku supersteering homma tai joku, että tässä ratin pyörien tai renkaajien pyörien nopeampaa kuin rati, että se voisi justiin tämmöisessä peltovekselailuhommassa olla hyvää, mutta no, on yksikätisenä, niin paljon hitaampaa mitä niin, että mä voin toisella kädellä keskittyä ratin pyörimiseen ja toisella
tuon näppylöimiseen. Joo, kyllä tuossa tulee jälkiä aikaa. Aikaa, että olihan se sillä Tessilläkin ihan mukavaa. Se oli paljon päisteessä ketterämpi, mutta näissä enemmän voimaa on. On kuitenkin. Ja joo, siinähän oli se Temmi tai TSA, niin siinä oli ahtoputki rikki siinä mun kyntövideossakin. Periaatteessa vapaarena käänsin maata ja se onnistui siinäkin niin hyvin. Sehän nyt kun mä tein paalinaruusta ja liimasta ja jesarista, patentoihtiin se ahtoputken läjää, kun se saa vasta kuun lopulla tulee varaosaa Irlannista. Niin. Se piti. Piti saada vaan kuntohon ja se semmonen se putki, omituinen mutkasupistus homma, niin ei mikään silikoniletkukaan. Nehän ei kuulemma kestä silikoniletkut. Kyllä nyt varmaan sen viikon pari olisi kestänyt kuitenkin, ennen kuin se olisi mennyt muusiksi ja imassut sen sinne moottoriin. No, tuohon käteen tulee paineelta. Mulla on ollut se silleen, että tätä vipua on ehkä vähän tökäänny. Mutta kyllähän nappulla on paljon pienempi liikesormi. Tämä on kyllä mukaan. Tää on näin epätasainen tää päiste tässä. Kunnolla on oikein muunsa huovitettu. Tässä kohdassa se jos lyö tuo kaasun päälle ja se lähtee pykältää. Kyllä kuule, pomppii mies penkillä kuin trampoliinissa. No se ei tee vaan kääntyä kuin savikukkari. Mutta joo, kyllä sitä on sveitsileikkuri ihmeissä. Ruvetaan olkikarhua tarjoahan. Kyllä mä sain tämänkin pari kertaa meneen tukkohon, mutta se sitten itsestähän kanssa aukes. Aukes kun kävi eri kohdasta vetämässä. Menee hyvää laatu olkea. Mä en tiedä, mä kahtoin YouTubessa jotain videoa, niin siinä ne olkia jossain tunkiossa oikein pyöritteli, että höyry nousi ja oikein kastelivat sitä. Ja sitten ne mitään tai sieniitiöjä ja teki vähän niinku pikkupaaleja elmukelmusa ja reikiä siihen ja että rupes tattia puskehen niistä reiistä kuin viimeistään päivään. Mitä lie? Jotain ravintolasieniä kasvattivat. Niin se oli just joku maanviljelijä, niin oikein semmoista, että mitään vanhempaa ja homeisempaa ja sitä parempaa. Ja siinä on se maku kohdallaan. Oho. Mä muista jalkakaasulla korvata, kun painaa tuosta. Jotenkin jarruttaa hyvin tämä. Tämäkin perässä. Mutta joo! Mulla rupeaa käsi puuttumahan tästä puolen tunnin kuvailusta.
ihmetellään taas seuraavassa videossa.